Vuosi 1. Joukko nuoria päätti lähteä yläasteen jälkeen yrittämään, jospa he voisivat selviytyä halki lukion, siis tasa-arvoisen lukion. Heidät on jaettu 2 eri heimoon ja nähtäväksi jää, ketkä selviytyvät loppuun asti vaikeista haasteista. Vaihto! Hei, mä oon Jessica. Mä oon Janne. Kesä vai talvi? Talvi. Talvi. Hyvä, kesä. Okei. No. Stroganoff vai portfolio? Kyllä se Stroganoff. Okei, mulla portfolio. Mistä on niin harvoin niin. Heimot saavat itselleen oman heimojohtajansa. Ensivaikutelma ei ollut paras mahdollinen. Onks tää se Aalholm? Kyllä mun sukkanauhat niin paukkuu, jos otsikoesta puuttuu tehtävän numero. Mä oon Anu Aitta ja mä oon teidän oppo. Ei me täällä kirjoituksia varten olla, vaan elämää varten. Maakuntaan muuttaneet petsit kärsivät kannuksen kielimuurista. Siis viikonloppuna, kun mähän sanoin, että mä olin siellä mehtässä, Joo. niin kävi silleen, että mä vein ihtiä tuohon jalkaan veihellä. Siis ketä ihtiä? Ihtiä. Sitten mä laitoin käen siihen päälle. Kähen. Niin käen siihen päälle, kun siitä tuli verta. No tietenkin mä aluksi mietin, että huomasiko kukaan, mutta sitten siellä tuli yksi tummu lintasa. Ai, mikä tummu? No siis semmonen tummu vaan, en mä sen nimeä kysynyt. No sitten kumminkin. No se tummu tuli sieltä niin lujaa, että se melkein ajoi pahkimuhu. Mihin ajo? No kopiks meinas tulla. Ei se sitten osunut, mutta se ajoi semmoiseen puttiin ihan täysillä. Putti. Niin semmoiseen vesipottiin. No onneksi sitten kumminkin oli vielä sen verran lunta, että mä olin pulukasa loppumatkan, kun se veti mut sitten kotiin. Semmonen viikonloppu. Mites teillä? Ihan perus. Kaikkien yllätykseksi Jeskimake heimo sai 14 A-heimon johtajan syntymäpäivän selville ja onnitteli tätä laulamalla. Aalaiset päättivät pistää paremmaksi. Hei, mitä meillä muuten nyt on? Eikö meillä ole äikkää? Tuliko sitten muuten täällä? Mitä mulla petsit oikein hommaa? Siis onko Aalholmia synttärit? Meidän pitää vetää paremmaksi kuin noin. Todellakin. Mainostettiin, että yksi kannuksen lukion eduista on pienet opetusryhmät, mutta heimot huomasivat jo nopeasti ensimmäisen vuoden alkaessa, kuinka asia oikeasti on. Ennakkoluulot ja huhut olivat valloillaan vastakkain asettuneiden heimojen välillä. Ai, et mitä mieltä mä oon aalaisesta? No en mä tiedä, mun mielestä ne on aika hiljaisia. Mä vähän luulen, että niillä petseillä ei ole mitään muuta elämää kuin matematiikka. Kun derivoit sen, saat alkuperäisen. Integrointi on derivointia toisinpäin. Musta kyllä vähän tuntuu, että ne aalaiset ei oikein tykikään meistä, että kun se yksikin katsoi tosi ilkeästi meitä tuossa yksi päivä, mutta kukakohan se oli, kun en mä muista, kun niitä on niin paljon. Siis noilla petseillä ei varmasti mitään muuta elämää kuin koulu ja järjestää jotain leimei pikkujouluja. Mm-hmm. Meillä sentään on kunnon bileitä. Mm-hmm. Tuleekohan niistä aalaisistakaan koskaan mitään? Tai kun meistähän tulee lääkäreitä. Ne varmaan luulee, että niistä kaikista tulee jotain lääkäreitä ja meistä ei tule yhtään mitään. No siis mehän ollaan tämän meidän luokan kanssa ollut heti alusta asti kuin semmoista yhtä pientä perhettä. Ja meillä aina kaikki on niinku aivan täydellistä. Ne on ne aalaiset varmaan aivan hajalla. Petsit pääsi taas jonnekin Tampereelle. Joo, siis mä en käsitä sitä. Nehän pääsi Ouluunkin 2 kertaa. Me päästiin vaan sen 1 kerran.
Moi! Mites teillä menee? Onko tosi kivaa? Hauskaa päivää! Siis ihan perstä. Joskus sitä miettii, että onkohan ne A-luokan pojat kateellisia, kun mä oon tämmönen alfa-roosi. Me ollaan tultu meidän luokkalaisten kanssa vähän siihen lopputulokseen, että nuo petsit yrittää olla kaikki opettajan perseet. No mutta onneksi meillä on 2 Tasa-arvoista linjaa. Meidän luokalle on tapahtunut lukioajan aikana aika paljon outoja asioita, mutta ehkä oudoin asia tapahtui eduskuntavaalien aikaan. Meissä jokaisessa asuu ihminen ja hiiri. Mitä se on kannabis vapauttaa? Tästä kun nyt tuli puhe, niin mun lemmikki Kerpiili käytti kannabista ja kuoli yliannostukseen. Mä haluaisin nyt pitää Terolle hiljaisen hetken. Kerrotaan kuitenkin tätä. Meillä on sairaanhoidossa ja Tero haluaisi polttoaineita, niin se katsoisi sinne. Taipuri mies ja kaikki. Paljonko sulla on valmiita? Meidän pitää hiljainen hetki Terolle. No, pidetään. No ei kai me nyt oikeesti mitään hiljasta hetkeä pidetä. Ja mähän sitten ensi vuonna oot täällä, että tässä on teidän uusi opo. Moi kaikki, mä oon Jenni. Nyt on heimoneuvoston äänestämisen aika. Tänä vuonna 2 heimojohtajaa jättävät heimon. Ketä he ovat, sen saatte te päättää. Karoliina, voit aloittaa. Sori Sale. Johannes. Läsnä. Joo. Ei tuu ikävä. Anteeksi. No, kumpi? Stroganov vai portfolio? No ei ainakaan Stroganov, kai se on pakko portfolio valita. Oli aika liukas keli tänään. Niin olikin. Ei me täällä kirjoituksia varten olla, vaan ihan elämää varten. Toisena vuotenaan heimot saavat Leon elämänoppeja sisältävän heimoviisauksien kirjan. Heimot arvostivat kirjaa niin suuresti, että päätyivät yhdessä osoittamaan kunnioitustaan Leon pienelle punaiselle kirjalle. Lukekaamme Leon pientä punaista kirjaa. Älä ryhdy lapsen tekoon saunan jälkeen. Teet niin, teet näin. Oot aina väärinpäin.
Paskan tärkeistä ihmisistä ei kannata välittää. Jos onnettomuuden jälkeen tarjotaan rauhoittavia, niin älä ota. Mutta jos tarjotaan unilääkkeitä, niin niitä voi ottaa väliaikaiseen käyttöön. Välttäkää tilanteita, joissa molemmat päät seisovat yhtä aikaa. Likaiset tytöt. Leomen. Leomen. Äidinkielen spesialistimme Marjaana on erittäin jyrkkä kieliopillisista asioista. Väärästä vastauksesta tuomittiin rangaistus saarelle. Linja, auto. Peli, automaatti. Ankka. Sanoppa vielä. Ankka. Johannes, saarelle. Eikö säkään osannut tavuttaa? Opeta mua! Opeta! Uuden haasteen aika koitti vanhojen päivän. Linkka ei tuu! Meidän pitää kävellä takalolle. Voi vitsi, tekis mieli ottaa yksi sipsi. Kehtaisinkohan mä? Onpa tylsää. Mä kyllä varmasti otan yhden sipsin. Oikein rentouttavaa viikonloppua, mutta muistakaa sitten vielä se äidinkielen portfolio ja suosittelen katsomaan täältä kirjasta niitä YTM:n-sensoreiden suosittelemia vastaustekstin piirteitä, että tiedätte sitten minkälaisia vastaustekstejä mä ootan. No niin, kello on jo sen verran paljon, että pääsette viikonlopun viettoon. Trevli vekkosluut kaikille ja muistakaa rentoutua viikonloppuna. Ja lukekaa sanat sivulta 198-245. No ja oikein hyvää viikonloppua kaikille. Muistakaa rentoutua ensinnäkin ja maanantaiksi sitten ne 3 YÖ-koetta, mitkä mä jaoin silloin alkutunnista. Petsien heimojohtaja Kaisa on tunnettu tehokkaana tiedonetsijänä. Mä vaan hiihdän. Hei, mä vaan mietin, että miksi on aina luonnossa niin, että naaras valitsee uroksen eikä toisinpäin? Eikö se mene ihmisilläkin niin? Mäpä selvitä. Tää ei ole tämän kurssin asiaa, mutta pitoskurssista käydään tarkemmin läpi. Joo, kyllä miehillä on aivot. Vastasin kysymyksiin. Hei,
Mähän sitten ensi vuonna enää oon teidän opona ja tässä on teidän uusi oponne. Mä oon Helina ja mä oon teillä ensi vuodesta. Halipat sui. Heippa. Tunteet kuuhusivat palautekeskustelun aikaan, sillä selvisi, ettei lukiossa ollutkaan kahta tasa-arvoista linjaa. Kesä voittaa. Mitä sä kirjoitat? No ainakin mulla on matikka nyt ekana tulleen. Joo, okei, kiva. Moi, mä oon Shateria. Mä oon teidän uusi matikan opettaja. Mä en oo ihan varma. Moikka kaikille, mä oon Iida, mä oon teidän uusi matikan opettaja. Hei kaikki, mun nimi on Marttinen. Mä oon teidän uusi matikan opettaja. Eiköhän aleta suoraan laskemaan tämmöisellä helpolla, että eksä toiseen on 4 ja eksä on 3. Eikö sen pitäisi olla 2? Nää tunnit ei oikeastaan olekaan laskemista varten. Te voitte laskea sitten kotona. En kommentoi. Sori. Hyvää huomenta sinulle. Ihanaa olla teidän matikan opettajalle. Minä olen Eija-Riita Kohal. Mä oon pahoillani. Siis anteeksi. Kauheasti mulla ei ole kyllä nyt yhtään mitään suunniteltuna teille, mutta mä oon teidän uusi matikan opettaja ja mun nimi on Niittula Misari. Moro vaan. Hei kaikki, mä oon Puumalan Teemu ja mä opettelen. 3. vuoden ongelmaksi muodostui 1. ja 2. lisäksi parkkipaikkojen puute. Heimojohtomme fysiikisten oppitunneilla heimot ovat saaneet varautua aivan kaikkeen. Hei kaikki, mä oon Puumalan Teemu ja mä opettelen fysiikkaa ja mä oon Ullavalta. Mä ette voi niin nälkeä, mä oon käydä vessassa. Nee. Mäkään en oo tehnyt taaskaan niinku tehtäviä, kotitehtäviä, sit mulla on niin kaikki kirjat kotiin ja oispa jo viikonloppu. Oispa. Te näytätte kaikki niin masentuneelta, niin mäpä kirjoitan teille tänne parit joululaulusanat pilistykseksi. Hetken kestää elämä, sekin synkkä ja ikävä. Mikä teille tulee ensimmäisenä mieleen pyörimisliikkeestä? Mulle ainakin tulee mieleen leppäkerttu levysoittimen päällä.
Oliko sulla sitä nitoja? Mä en mitään nidontaa harrasta. Okei. No niin, tehdäänpä seuraavaksi semmonen koe, että onhan kaikilla omat kissat mukana. No mulla kyllä sattuisi oleen tässä. No joo, siitä tulikin mieleen, että miksi kutsutaan kissaa, kun se on juossut metsään? No, että se tulisi takaisin. Tiedättekös mitä eroa on mustilla ja keltaisilla banaaneilla? No musti on koira. Tästä tulikin mieleen yksi toinen juttu. Et kumminkaan sitten samaa vitsiä kerro. No voisinhan mä sen samankin tietysti kertoa. Mitä eroa on mustilla ja keltaisilla banaaneilla? Musti on koira. No joo, koitetaanpa pysyä asiassa. Kirjoitukset tuottavat päänvaivaa itse kullekin. Mä en osaa. Mä en osaa vilkaista läpi. Apua. Apua. Näin ei hyvin jättää pois. Apua. Jami, tuo sun juissi on tänne tekstiin. Voi helvetti. Julistan ylioppilaskokeen alkaneeksi. Juurikin. Olisiko mun puhelin pitänyt jättää johon? Onko sulla puhelin? Ei me täällä olla elämää varten, vaan kirjoituksia varten. Kuka se Hannille tulee takaisin? Mä en tiedä, mutta me ei kestetä enää kauan ilman sitä. Niin, kirjoitukset lähestyy. Sun on pakko tulla kohdalla takaisin. Ei tästä tuu mitään enää. Kyllä me selvitään. Kyllä se tulee takaisin vielä. Kyllä me. Ei se jätä meitä. Siis koko 3 vuotta mä oon saanut meidän luokan pojilta kuunnella sitä, että mä muka tulisin metsäkoneella kouluun. Siis vaikka mä asunkin metsän keskellä, niin se ei tarkoita sitä, että sinne ei menisi teitä. Hei Milla, kun piti kysyä sulta, että mä oon 3 vuotta miettinyt, että onko se oikeesti metsäkoneella kouluun? No en tietenkään. Mulla on jäänyt tuolta 2. mieleen tämmönen vähän vaikeampi hetki, kun mä olin just saanut itse silmälasit ja mulla ei ollut mitenkään helppo paikka myöntää, että lasit päässä näkee paremmin kuin ilman. Niin mun ensimmäinen kemian tunti lasit päässä näytti sitten tältä. Mikä on ioni? Minna. Ei ku Minna-Maria. Et kyllä oo. Ai enkö oo? Anteeksi, mä en tunnistanut, kun sulla on lasit. Voi kulta, mulla on pieni, anteeksi. Mä en kyllä tiedä, mikä siinä on, kun mua kaikki luulee normeiksi. Julistan koetilaisuuden alkaneeksi. Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. Ray Scrum, wow, my will. You sent flowers, but you said you didn't receive. Mike Wilmer. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old keys. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get in. Haters mad
for whatever reason. Smoke in the air, binge drinking. They lose it when the DJ drops the knee. Getting so gone, I'm not blinking. What in the world was I thinking? New day, new money to be made. There is nothing to explain. I'm a fucking black Beetle, cream seats in the Regal, rocking John Lennon lenses, like to see him. Kalun selviytyjen matka ei ole kuitenkaan ohi. Jäljellä on vielä heidän elämänsä suurimmat koitokset ennen alkukesän juhlaa. Mutta minne pakenikaan rehtori Norrena penkkareita ja ylioppilastuloksia? Mikä tuo on? Tekohymy. Mitä? Ei! Ankka. Joo. Hei, mitä meillä on nyt?